Kyllä mä piippaan. Aivan saatanasti. Joskus mä ajattelin, että susta mun pitäisi itselleni ukkottaa. Ei se mun huoli. Lusipää. Olisin mä huolinut. En vaan tullut puheeksi. Kyllä mä piippaan. No en usko. Piittaa. No anna sitten persettä, jos piittaat. Siinä sulle persettä. Saatana, kun siinä enää runtaat, kun kaikki on pilalla. Olisit ollut mies aikanasi. Olis tullut persettä. Onko sulla taskulamppu? On. Hyvä. Mut siinä ei ole batteri. No mitä me sillä sit tehdään? No kuule, vaikka isketään jotain jauhelia-ahmia. Tuli mut viesti. Kato äkkiä, se voi olla vaikka päämajasta. Joo, sano muuta. Hei, tää on päämajasta. Mitä siinä on? Onnea öiseen iskuun, kauan eläköön, punainen taisteluosasto, vihreä tellus. Jes, mahtavaa, no niin, nyt mennään. Hei, hei, kato, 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 kiitä. Tässä on vielä selfie meidän Kikan jaloista Balilla. Kato, niin on. Eläköön, punavihreä, vallankumous. Yes. Nyt me mennään. Nyt me mennään. Ja. Sä oot käynyt mun luona. Mä otan sulta avaimen pois, jos sä jatkat noin. Mä haluan, että sä ymmärrät. Mä ymmärrän. Et sä vois suuttua siitä, että mä pidän susta huolta. Se olisi voinut olla vaikka varas. Tai murhaaja. Noin, ole hyvä. Kiitos. Me ymmärretään, että sä et ole ollut parhaassa työkunnossa. Se on nyt kaikki onneksi takanapäin. Ja sä tiedät, että meidän kannatusluvut on kyykännyt pahasti. Ei se tarkoita vielä mitään. He nyt elää muutenkin koko ajan. Ne on huonommat kuin koskaan. Ja siksi me ollaan päätetty, että me tarvitaan joku toinen ihminen luotsaamaan meitä kohti eduskuntavaaleja. Mitä vittua? Me on valittu muutosliikkeen johtoon Mikaela Lund. Päätös astuu voimaan heti. Sä muistutat sun isäs niin paljon. Siis kaikki ne silmät on ja... Oi että... Kun sä olit ihana pieni vauva. Mitä aikaa, mitä kuulet, kun luuseri se on? Hei! Sut on opetettu ajattelemaan noin. Tässä yhteiskunnassa äidin pitäisi aina laittaa lapsi itsensä edelle. Ja jos tekee toisen ratkaisun, niin paskaa sataa niskaa. Itse asiassa mä en ole edes varma, voiko se olla mahdollista, että nainen voisi olla yhtä aikaa uraohjus ja loistava vanhempi. Kyllä se on aina jostain pois. Voi mua, sinä kuulisit minun kuin ennen. Mitkä vain sua mua tuskuu?